No niin, tässä on Jukka, hei Shalom. Mä tein nyt aivan lyhyen videon Jumalan kutsusta. Eli tässä on auki toinen kuningasten kirja, toinen luku ja jakeet 9 ja 10. Siinä on Elia ja Elisa, profeetta ja profeetta oppilas. Kun he olivat tulleet yli, Elia sanoi Elisalle, pyydä minua tekemään hyväksesi jotakin, ennen kuin minut otetaan pois sinun luotasi. Elisa sanoi, tulkoon minun kaksinkertainen osa sinun hengestäsi. Hän vastasi, pyyntösi on vaikea täyttää, mutta jos sinä näet, kuinka minut otetaan pois sinun luotasi, niin se täytetään. Jollet sitä näe, se jää täyttämättä. Silloin kun Jumala kutsui mut 27.5.1997. Mä näin itseni saarnapöntössä, ilmestyksessä siis. Ja sitten se ulkomainen saarnaaja tuli sitten mun luo. Ja mä olin siis rukousjonossa, kun tämä tapahtui. Ja se oli vielä Jumalan koulutusta, että hän tuli viimeisenä mun luo. Ja mä saatoin odottaa aika pitkä ajan, ehkä tunnin tai jotakin. Se alttari oli semmoinen hyvin leviä malli. Niin tämä oli Tampereen Voiton keskus. 1997 vuonna sillä rautatieasemalla. Mä olin silloin lähtenyt etsimään Jumalaa avuksi elämääni. Silloin Suomessa oli semmoista lama-aikaa ja mä olin yrittäjä ja se oli vaikeata aikaa. Jumala vastasi todella. Jumala kutsui mut tänne sanansa julistajaksi ja se kantoi mut yli kaiken sen vaikean ajan. Mulla oli jotain vielä tärkeämpää kuin maallinen omaisuus tai näin. Kiitos Jeesus. Mutta tästä Raamatun paikasta, niin on avain tämä, että jos sinä näet, eli ihmisen täytyy etsiä armolahjoja. 1 Korinttalaiskirja 12 on näitä armolahjoja. Ja sitten myöskin Roomalaiskirja 12 on näitä armolahjoja. Ja kannattaa mennä rukousjonoihin ja sillä tavalla etsiä Jumalaa, niin joku kerta sä sit saat niitä armolahjoja. Eli ihmisen kannattaa lähestyä Jumalaa, niin Jumala lähestyy sinua. Koska kaikessa Jumalan valtakunnan työssä armolahjat on välttämättömiä. Emme voi tehdä mitään ilman Pyhää Henkeä. Ja silloin just, kyllä pyhä henki on jokaisessa uskovassa, pyhä hengen sinetti on jokaisessa. Ja jokainen, joka uskoo Jeesukseen, hän pelastuu. Hän uskoo Jeesukseen ja pitää tämän tunnustuksen, vaikka olisi vaikeampiinkin tilanteita. Niin ihminen pelastui. Pietari pääsi takaisin vielä, kun hän on kieltänyt 3 kertaa Jeesuksen. Ja sitten Pietarista tulikin sitten johtaja, apostoli, joka merkitsee lähetettä. Jumalan valtakunnan työhön lähetyssaarnaajat yleensä on apostoleita. Kaikki nämä virat, apostoli, profeetta, evankelista, paimeni ja opettaja, niin voi olla pienemmässä tai suuremmassa mittakaavassa. Mutta nämä virat on pyhä hengen virkkoja, nämä 5. Ja ne on niin kuin jatkuvasti voimassa olevia. Ja sitten on taas nämä armolahjat, jotka pyhä henki käynnistää sitten silloin, kun pyhä henki katsoo tarpeelliseksi. Ihmisellä on se lahja, niin silloin kun ihminen saa sen ekan kerran, vaikka kielellä puhumisen lahjan tai parantamisen lahjan tai jonkun lahjan, niin sitten ihmisen tarvitsee kuitenkin antautua käyttämään sitä, esimerkiksi pyrkiä rukoilemaan sairasten puolesta, jos on parantamisen lahja ja muutenkin kannattaa rukoilla sairasten puolesta. Jos on profetian lahja, niin kannattaa tuoda esiin se profetia. Tulee mieleen tämä vertaus niin kuin näistä leivisköistä tai maaneista, riippuu mitä Raamatun käännöstä käyttää, mutta kuitenkin mä ymmärrän sen näin, että ne on juuri näitä armolahjoja, annettuja lahjoja, ehkä niin kuin semmoisia ominaisuuksia, mitä meillä on luotukin, vaikka musiikki voi olla jollakin, mulla on tämä musiikki yksi semmoinen, se ei ole armolahja, mutta se on tällainen niin kuin luonnollinen ominaisuus, jonka Jumala on luonut minua, että mä osaan jotakin sillä alalla. Vaikka mä olekaan täydellinen, mutta kuitenkin niin Jumalan armoista on kaikki.
Mutta armolahjat nimenomaan semmoisen, mitä on 1 Korintolaiskirje 12 mainitaan 9 armolahjaa, niin kaikki riippuu pyhästä hengestä ja Jumalan valtakunnan työ riippuu kyllä näistä lahjoista, koska juuri armolahjojen kautta pyhä henki toimii voimakkaasti meidän kauttamme. Ja ihmisten ei kannata paljon yrittää tehdä jotain Jumalan valtakunnan työtä, ellei se ole niin kuin se vähintään perustuu rakkauteen, jotakin voi tehdä muiden kanssa ja sillä tavalla, mutta kuitenkin jokaisen täytyisi saada näitä hengellisiä armolahjoja, pyhän hengen armolahjoja, joita Roomalaiskirje 12 luvussa ja 1 Korintolaiskirje 12 luvussa. No on hyvä lukea sieltä ja muutenkin on hyvä lukea koko Raamattua. Mulla ei ole mitään omia ansioita siitä, että Jumala on kutsunut minut. Mä en ole mitenkään erikoinen ihminen tai mä en ole mitenkään, siis voi sanoa hirveän lahjakas, mä oon vaan tavallinen ihminen. Kiitos Jumalalle, mitä hän on luonut minun ominaisuuksia ja kykyjä, mutta kuitenkin niin, tästä Jumalasta aika paljon kaikki riippuu. Että, ja kaikki on Jumalalta saatu ja kaikesta kiitos Jumalalle, mutta sillä tavalla se on, että ihmistä ei voi sitten enää eksyttää. Jos ihmisellä on näitä armolahjoja, eli hän tuntee Jumalan voiman ja sitten hän osaa Jumalan sanan nämä kaksi asiaa. Kun otanpa esille tämä maalaisen Raamatun kohdan. Jeesus sanoi joillekin ihmisille, jotka hän keskustelee siinä Matteus 22 ja 19. Te eksytte, kun ette tunne Raamatun kirjoituksia, ettekä Jumalan voimaa. Niin kuin näkyy, siitä on heti kaksi todistusta. Niin kuin Raamattu sanoo, että jokainen asia täytyy vahvistaa 2 tai 3 todistajan nojalla. Markus 12:24 Jeesus vastasi heille, ettekö eksy siitä syystä, että tunne Raamatun kirjoituksia, ettekä Jumalan voimaa. Tuli mustankin semmoinen kohta, toinen ainakin niistä oli semmoinen, missä oli tämä, että Jeesukselle kerrotaan tämmöinen esimerkki, että joku ihminen menee naimisiin 7 kertaa ja sitten kysytään, että keille hän sitten joutuu taivaassa sitten vaimoksi ja mieheksi. Ja sitten Jeesus sanoo, että ettekö te eksy, että taivaassa ollaan niin kuin enkelit. Eli meistä katoaa tämän suvun jatkamisen ominaisuus sitten, kun ollaan taivaassa, että se on vaan täällä maan päällä. Näin, mutta näin armolahjat on justin tätä Jumalan voimaa. Näin, eli Jumalan sana on valtavan tärkeä. Mä olen itse iloinen tästä Uudessa testamentista, jonka mä löysin, tai mun vaimo löysi tämän. Mä oltiin tosiaan tuolla suuppikeskuksessa, eli siis vietiin täältä sitten tuonne takapihalle kertynyttä vähän semmoista roskaa, niin kuin pahvilaatikkoja ja muuta romua vietiin sitten, miksikä sitä sanotaan suomeksi, Återvinning Central, se on ruotsiksi, no se on kierrätyskeskus, mutta se on, tarkoittaa täällä niin kuin sitä ihan lainausmerkissä kaatopaikkaa. Ja sitten siellä on tällä meren paikkakunnalla on semmoinen pyytespuuden. Puuden on siis puori, niin kuin tiedätte, Pohjanmaalla on puori, kuva on Pohjanmaalta. Siis se on semmoinen jonkainen varastohuone, niin siellä saa sitten ihmiset viedä tavaraa ja noutaa tavaraa. Eli se on aika hyvä idea tältä kunnalta, että tavaraa heitetään vaan kaikkia vaan sinne roskiin, eli suuppihin vaan. Vaan jos sinne joku vie vaikka tietokoneen näytön, joka vielä toimii, vaikka se olisikin 10 vuotta vanha, niin joku toinen voi se ottaa sieltä. No sitten mun vaimo sanoi, että hei, katso, tuon lattialla on hengellinen laulukirja. Tämähän näyttää ihan niin kuin olisi suomalainen hengellinen laulukirja, mutta tämä olikin ruotsinkielinen uusi testamentti. Ja valtavan hyvä versio on justiin semmoinen, minkä mä olisin halunnut, mutta tätä ei ole voinut ostaa. Siksi kun tämä on Gideonin versio ja Gideonissa sanotaan, että he ovat niin kuin verovirkailijoita, että he antavat vaan sille, vaikka he haluavat niitä Raamattuja. Kyllä mä oon onnistunut ostamaan niitä yhden, mutta mä olisin ostaa kerran isotekstisen ruotsalaisen juuri siitä syystä, että siinä on nämä jaenumerot niin kuin tässäkin. Tässä on muuten Jeesuksen sana punaisella. Ja Ruotsissa on vaikea saada sellaista uutta testamenttia, jossa ei olisi niin kuin yhtä semmoista tekstimössöä, että hyvin pienellä alaindeksillä tai yläindeksillä on ne jaenumerot. Jos haluat sieltä sitten ottaa esille joku jakeen, kun puhuu ihmisten kanssa, niin se on vaikeampi löytää. Pitäisiksi 2 minuuttia lukea sitä sivua, että ahaa, joo, jossakin täällä se on ja täällä se on. Mutta tämmöinen on huomattavasti parempi, missä on nämä jae-referenssit. Mä pidän tästä muodosta. Niin kuin näkyy, niin tässä on nuo
jakeet olemassa. Mä oon tätä pitää mukana, mä pistän tämän johonkin taskuun. Tää täytyy vielä saada mahtumaan, jos rintataskus menisi tai takataskus. Sillä tavalla, mutta emme voi tehdä mitään ilman pyhää henkeä. Jumalan valtakunnan työssä se on niin tärkeää. Ja sitten ihminen ei ole sitten niin riippuvainen toisista. Jollakin tavalla kyllä kuitenkin on riippuvainen, mutta ei ole niin riippuvainen, että muuten ihminen on ihan sillä vaan niin kuin mukana kulkija ja penkissä istuja, kunnes hän saa näitä. Täytyisi olla niin, että paimenen virassakin, että paimenen virkaan siis kuuluu semmoinen lahja, että paimen kykenee tunnistamaan Jumalan mahdollisuuksia toisissa ihmisissä ja rohkaista heitä vahvistumaan kutsumuksessaan. Eikä niin, että just ne läheiset ja omat on ensimmäisenä niin kuin lyömässä alas, jos Jumala haluaa käyttää jotakin ihmistä. Että ainakin aikaisempina vuosikymmeninä se on ollut hyvin yleistä sellainen, että hän säännyt, eihän susta nyt ole mihinkään ja ei se varmaankaan ole Jumalasta ja niin edelleen. Mutta täytyisi kuitenkin olla niin, että ne justi, joilla on jo niin kuin Jumala antanut kyvyn kuulla Jumalaa, niin heidän täytyisi käyttää sitten sitä kykyä hyväksensä ja siunata ihmisiä. Sanotaan tämä yksi ruotsinkielinen kokouspaikka, missä mä oon ollut täällä nämä Daavidin kokoukset, niin mä ihailen häntä siitä, että hän käy noissa rukouskokouksia ja niissä hän käy siunaamassa jokaisen, joka tulee kokoukseen. Sinä saa henkilökohtaisen rukouksen, mikä Jumala antaa jotakin, niin se on profetia. Esimerkki, mitä mulle tuli kerran hänen kautta, kun mä olin sitten niissä kokouksissa, mä olen lähettänyt live-kokouksia, mulla on semmoinen aika, että mä olin siellä mukana ja lähetin niitä live-kokouksia sitten. Ja hän sitten kaikkien muiden luona kiersi ja mä ajattelin, että eikä hänellä ole mitään mulle Jumalaa tehdä, sitten pakko olla, mutta sitten hän kuitenkin viimeiseksi sanoo sitten, että mun olisi olla sellainen Jumalalta, että kuuntele profetiat. Mä tiesin heti, mitä se tarkoittaa. Tiettäkö, että mä oon jo silloin, oikeastaan voisi sanoa, että justiin tasan silloin, kun Jumala kutsui muut 97 vuonna. Mä oon siitä lähtien äänittänyt monesti merkittävät profetiat. Jos mä oon mennyt semmoiseen paikkaan, että mä tiedän, että täällä voi tulla profetia, niin mulla on pikku nauhari. Aikaisemmin se oli semmoinen Zoom-merkkinen nyrkin kokoinen MP3-nauhuri. Mutta nykyään meillä on nämä mobiilipuhelimet, älypuhelimet. Näillä voi ottaa videon. Kuka tahansa osaa ottaa videon. Jos sä menet jonnekin kokoukseen, jos tulee henkilökohtainen siunaus sulle joku profetia, niin pistä se videokamera päälle ja filmaa vaikka sitä, joka sinä puhuu, joka kautta Jumala antaa. Niin silloin sulle ei ravi sen mikään hukkaan, ei siis katoa hukkaa mikään sitä, mikä tulee. Että mulle tämä on ollut siunaus. Mä oon tehnyt tällä tavalla. Ja tätä Ruotsistakin mulla on, mä oon 15 vuotta asunut täällä, niin 10 vuodelta on, kerran vuodessa on oltu sitten, ainakin semmoisissa kokouksissa, missä on tullut profetioita ja on sitä käyty enemmänkin, mutta kuitenkin niin, mulla on ollut nauhuri mukana ja mä oon joskus saanut, Jumala on käyttänyt mun nauhuria niin kuin yhden seurakunnankin rakentamiseksi tavallaan. Jumala tiesi, että mä annan sen sitten sen, sille pastorille sitten sen, mitä siihen tulee. Siinä tapahtuu sellaista. Mutta mun kohdalla tämä, kun Jumalalta tuli vaan se, mutta kuuntele profetiat. Niin tietääkö mitä se on? 10 kappaletta niitä nauhalla tuolla tietokoneessa on kuunneltava, mikä on tallennettu MP3 äänenä. Semmoisia maailmanluokan profeettoja tai julistajia, joka kiertää eri maissa. Niin. Niissä sanotaan näin, ja niissä on ollut voitelu, kun ne on tullut. Mulla on jo tämä lahja, että Jumala on se antanut, että mä voin erottaa henkiä. Eli mä tiedän heti sen, että tuleeko se Jumalasta vai ei. Ja silloin se on ihanaa, kun se tulee Jumalasta. Ja hyvin harvoin on semmoista, kyllä joskus on. Ja se tuntuu minusta hyvin painostavalta. Mä oon joutunut semmoisenkin tilanteeseen, että ei ole tullut Jumalasta, kun on joku ruvennut siunaamaan. Mutta niin nämä profetiat, niin, josta Jumala vaan sanoo mulle, että kuuntele profetiat, niin nämä on kaikki sellaisia, että saarnaa sanaa ja ihmeet ja merkit seuraa. Että Jeesus on voittanut vihollisen ja se on voitettu. Että ihmeet ja merkit seuraa. Se on näissä kaikissa. Kiitos Jumalalle tästä. Ja sen vuoksi mä oon nyt tässä. Mä teen sitä, mitä mun on käsketty tekemään sillä taidolla. Ja
voitelua, joka mulla on tässä hetkessä Jumalalta. Ja tässä on jonkin verran voitelua, niin kuin että mä en ihan turhaan tässä tee tätä. Että tämä on jollakin siunaukseksi, mekin tämän Jumalalta, tämä on jollakin siunaukseksi. Eli näin se on, että meidän täytyy sitä vielä itse avata suunsa. Täällä oli yksi romaanipastori, jolloin mä äänitin CD-levyn. Mä en kyllä nyt voi luvata tällaisia töitä enempää, koska mä teen tavallista työtä, mä teen yrittäjänä sähköasennus- ja tietokonetöitä. Ja sitten mulla on näitä töitä joka päivä tässä, mitä mä nyt teen justiin niin kuin näkyy. Että mutta mä sitten äänitin CD-levyn sille ja sitten toi Leifi vähän auttoi. Ja Leifi asuu aika kaukana minusta, mutta hän hoidettiin sähköisesti, että Leifi soitti niihin sitten rummut ja passon muistaakseni niihin lauluihin vielä, niin se tuli vähän nopeampaa valmiiksi. Eikä ollut mitään nuottaja siitä syystä, kun romaanit on niin lahjakkaita, he ei tarvitse edes nuottajakaan, ne vaan, se vaan veti ne laulut. Ja mä äänitin ne. Mutta sitten kun rukoiltiin, niin hänen kautta tuli se mulle taas kerran, mun pitää avata suuni. Mä ymmärrän, että se tarkoittaa ihan siinä tilanteessa, kun mä tapaan asiakkaan ja asiakkaat on tullut uskoon minun kautta. Ja myöskin tässä pitää ihmisen pitää vielä itsekin alkaa toimia, eikä vaan odottaa soffalla. Että se on niin, että sehän on kaikkein hienointa, jos saa Jumalalta sen suoraan, että teen näin, mene sinne ja teen näin. Mutta sitten kuitenkin on, että meidän pitää itsekin alkaa toimia jotakin. Niin me avaamme sen suumme, niin Jumala täyttää sen. Se on luvattu siellä sanassa. Jumalan sana on semmoinen, että meidän täytyy pestä ja latautua sillä Jumalan sanalla. Että mäkin luen Jumalan sanaa, vaikka jollakin näistä, mikä on ulkomaisen profetan kautta tullut näitä profetioita, niin siellä on sellainenkin tunnustus, Jumalan sanoo, että sinä osaat Jumalan sanan. Se tarkoittaa myöskin vastuuta jakaa sitä Jumalan sanaa. Ja joskus oli semmoinenkin tilanne valitettavasti, että mä joudun niin painostettavaksi Jeesus on herran sivujen kanssa. Tästä on aikaa vissiin 7 vuotta tai 5 vuotta tai jotakin, että mä joudun sulkemaan ne sivut joksikin aikaan, mutta sitten kuitenkin Jumalan armosta ne saatiin uudelleen auki ja ne on taas kaikki päällä, että mä oon jo saanut kokea sitä vainoa, niin kuin sitä sanotaan, että vainoakin voi tulla. Mutta tällä hetkellä on hyvä hetki, että kiitos Jumala, kun saan olla tässä tänään. Mä monesti pidän käsiäni näin, koska mä saan kokea sitä voitolla. Jumala on tuossa sellaisen lahjan, että Jumalan voima polttaa minun käsissäni. Näin. Että kannattaa siis mennä rukousjonoihin niin kauan etsimään sitä Herraa, pyytää vaikka kotikokouksissa siis pyytää sillä rukousta, että rukoilkaa minun puolestani, että minä saisin Pyhän Hengen armolahjoja. Voitteko kuvitella, että mä oon hukannut 17 vuotta minun elämässä sen nuoren aikuisajan, vaan istumalla seurakunnassa ja luullen, että tämä on sitä kaikkein parasta, mitä on olemassa, vaikka se olikin vain uskonnollisuutta. Ikävuodet 17, kun mä tulin uskoon Jeesukseen, ja siitä edelleen ikävuodet 35 asti, 17 vuotta. 10 vuotta mä soitin kuorossa. Mulle sanottiin, että sit sulle se maailma aukeaa. Tarkoittaa, että tämä hengellinen maailma aukeaa silloin, kun sä menet kuoroon soittamaan. Ei auennut. Eli jossakin niin kuin helluntalaisuudessa, ainakin ennen vanhaa, oli tämmöinen niin kuin ansa, että jos saa palvella jossakin, niin sitten sä ootkin vaan sitten siinä. Pitäisi huolehtia siitä, että niin ihmiset saa Pyhän Hengen armolahjoja ja että ne ihmiset harjaantuisi palvelemaan eikä ne istuisi 10 vuosia siinä penkillä. Eli ne on vastuullisia, jotka siellä on johtajia ja täytyisi siis toimia sillä tavalla, että toimisi niiden ihmisten parhaaksi eikä niin sanotusti vaan söisi niiden lampaiden villoja, että näin on. Mutta olet siunattu. Tässä on nyt tämä, tällä kertaa mä haluan tehdä kovin pitkää videoa. Tämä on 19 minuuttia, 20 minuuttia nyt tässä, että ei tule kovin pitkäksi katsoa sillä näin. Mutta kiitos Jumalalle, niin mä saan kokea jotakin voitelua tässä ja mä teen sitä, mitä Jumala on käskenyt minun tehdä. Olet siunattu Jeesuksen nimessä. Mä vielä sanon sen, että mä oon ihan tavallinen ihminen, jonka Jumala on kutsunut. Jumala on saanut aikaan musta sen janon.
että mä oon lukenut Uuden testamentin ehkä 25 kertaa tai jotakin, mä en ole laskenut enää. Mä tarkoitan vielä, että ne on ollut sellaisia, että aivan kannesta kanteen luota. Se on eri asia vielä se, kun sitä luotaan sitten sieltä täältä ja haetaan niitä paikkoja. Ja mä muistan yhden vuoden, kun mä luin, siinä vuonna mä luin 4 kertaa Uuden testamentin. Ja mulla oli tapana sillä tavalla aloittaa mun päivä. Mä olin silloin työtön siis ja mä olin evankelista ja mulla ei oikein ollut paljon mitään tavallista työtä. Niin mä aloitin sillä tavalla mun päivä, että mä luin aamulla 2 tuntia Raamattua. Ja se on tapahtunut semmoinen, että sinä aikana Jumala puhuu mulle se, että mitä mä teen sinä päivänä. Kerran esimerkiksi tapahtuu sellainen, että yksi niistä, että Jumala sanoo mulle, että me vapaakirkkoon. Sitten mä katson, jaa mikä päivä, ahaa, tänään on vapaakirkossa kokous. Mä en ollut siellä käynyt sitten, mä olin ollut toisessa seurakunnassa, ei ollut toisessa seurakunnassa. Ja... No sitten niitä ajokuksensa silloin mä en tainnut olla jäsen enää missään, mutta en ollut käynyt sitten niin pitkän aikaan siellä. Ja... No sitten siellä olikin joku aivan uusi ihminen puhumassa, joka just ei lähtenyt julistajaksi. Ja... No sitten kun se kokous oli ohi, niin mä menin sitten sinne eteen ja kysyin, että saanko mä rukoilla hänen puolestaan. Sen mä tiesin, mitä Jumala halusi, että mä teen. Ja Jumala lähetti mut sinne silloin. Eli Jumalan sanan lukeminen ja sen ajan antaminen Jumalalle on niin kuin se toinen avain sitten vielä. Ekana se, että täytyy saada niitä armolahjoja, täytyy etsiä Herraa, niin kyllä Herra niitä antaa. Ja minä en ollut mitenkään valmis Jumalan palvelijaksi silloin, kun mä sain lahjoja. Että siinä joutuu vielä kouluun sitten, tottelevaisuuskouluun, niin kuin monella tavalla. Mutta sitten Jumala antoi palveluvoitolun. Se oli 5 vuotta sitä Jumalan sanan lukemista. Vuonna 2002 mä sain sitten palveluvoitolun ja sain henkilöttämisen lahjan ja monia lahjoja vielä lisää. Huomatkaa, että armolahjoja voi saada vielä monta kertaa. Että ei pelkästään saa niin, että on saanut 30 vuotta sitten kielellä puhumisen lahjaa ja se on siinä. Vaan täytyy käyttää niitä lahjoja, niin Jumala antaa lisää lahjoja, niin kuin on tämä vertaus näistä leivisköistä. Täytyy palvella, pyrkiä palvelemaan. Kyllä mä oon kohdannut sitten senkin, että justiin tiettäkö silloin, kun Jumala, mä sain sen palveluvoitelun. Jumala kutsui 97 mut saarnaajaksi. Mä sain palveluvoitolun 2002. Niin nousi heti tie pystyyn sitten sen seurakunnan kanssa, jossa mä olin. Mä kysyin vaan näin, että saanko mä niin kuin siunata ihmisiä täällä. Ja mä olin siinä rukouskokouksessa käynyt ja me oltiin hyvin tuttuja. Ja mä olin kuulunut 17 vuotta siihen seurakuntaan. Sitten mä olin eronnut sieltä. Ja sitten mä olin niin sanotusti kierroksella muissa seurakunnissa. Ja musta on tullut ylistäjä ja mä oon saanut kutsumuksia ja kaikkia. Mä kysyin vaan tämmöisen pienen asian, että saanko mä rukoilla. Näin niin. Mulle sanottiin aika suoraan, että sä et niin kuin saa rukoilla täällä. No, se on näin, että monet ovat joutuneet lähtemään. Ja sitten se oli sitten viimeinen kerta sitten siinä seurakunnassa, niin siinä oli Ruotsista, tämä tapahtui Suomessa näin mulle ja vuonna 2002, ja se on sitten Ruotsista käymässä Birger Skoglund ja saarnaaja, ja mä menin vielä hänen siurottavaksi, ja mä en silloin sanonut ruotsia, niin siinä oli tullutkin sitten, kun hän oli kerran Suomessa, ja niin hän sai sitten Jumalta sanoa, että tilanne on vaikea, mutta Jumalalla on tähän ratkaisu. Ja niin siinä sitten kävi, että mä jätin sen seurakunnan sitten, ja mä lähdin pitämään kadulle kokouksia. 50 ihmistä tuli uskoa eka kesänä. Mä oon tästä puhunut jo yhden videon. Ja sitten vielä muutamassa vuodessa tuli 330, mutta sitten minun vaimoni kanssa me olemme lakanneet jo laskemasta sillä tavalla. Mutta tämä kaikki perustuu Pyhän Hengen lahjoihin, eikä ne ole semmoisia pakolla käännytettyjä, vaan mun palvelu on toiminut aika paljon sillä tavalla, että Suomessa se toimii, niin täällä Ruotsissa ei saa soittaa kadulla hengessä lauloita, on toimittava eri lailla. Mutta Suomessa se toimii niin, että mä soitin kadulla Jeesuksen verilauluja ja ne ihmiset tulivat minun luokseni, joita Jumala kutsuu. Että mä en niin kuin ole varmaan kovinkaan monta pakkokäännyttänyt, että sillä tavalla, että se täytyy olla, että Jumala kutsuu silloin ihmiset alkaa kiinnostaa hengelliset asiat ja ihminen alkaa etsiä ja sitten kun tulee joku tilaisuus, niin ihminen tulee sitten keskustelemaan. Näin. Mutta kiitos ja kunnia Jumalalle tästä kaikesta, niin
Olkaa siunattuja Jeesuksen nimessä.